No niin, hei vaan kaikille taas. Ja lähdetään jälleen Raamatun asioiden pariin. Otetaan tämmöistä aihetta kuin paha kolminaisuus. Paha kolminaisuus tällä kertaa. Ja on tietysti pyhä kolminaisuus, isä, poika, pyhä henki, joka lienee tuttu jo monelle, oli sitten uskova tai ei. Ja mutta voisi sanoa, että on myös paha kolminaisuus, jotka on, voisi sanoa, kristityn pahimmat viholliset. Voihan olla muillekin sitten vihollisia, jos niitä tunnistaa ja ymmärtää, mutta monille ne saattavat tulla hyvin mieluisiakin ja niitä hellitään ja pidetään oikein hyvänä. Tämä paha kolminaisuus muodostuu kolmesta asiasta: maailmasta, lihasta ja perkeleestä. Tämä maailma on mainittu tuossa Jaakob 4 ja 4. Liha mainitaan Roomalaiset 7 ja 18. Roomalaiset 7 lukuja 18, jos sanotaan lihassani ei asu mitään hyvää. Ja perkele mainitaan muun muassa 1 Pietari 5 ja 8, jossa sanotaan, että käy ympäri kuin karjuva leijona ja katsoo, kenet saisi niellä. Eli perkelettä verrataan karjuvaa leijonaa ja katsot, ja kenet se saisi niellä. Ja roomalaiskirjassa lihasta puhutaan tosiaan, että Paavali sanoi, että lihassani ei asu mitään hyvää siinä vanhassa ihmisluonnossa. Ja sitten oli tuo maailma, Jaakob 4 ja 4, joka sanoi seuraavaa: te avion rikkojat ja avion rikkojattaret, ettekö tiedä, että maailman ystävyys on vihollisuus Jumalan kanssa? Joka siis haluaa olla maailman ystävä, on Jumalan vihollinen. Jos luit tämän tarkkaan, jos sinulla on joku muu raamattu kuin kuningas Jaakon raamattu tai ehkä vanha Biblia, niin täällä tosiaan mainitaan te avionrikkojat ja avionrikkojattaret. Nämä avionrikkojattaret mainitaan, onpa tasa-arvoista, kun oikeaa raamattua lukee. Ja tämä kohta tosiaan puuttuu monista raamatuista. En tiedä, miksi se on sieltä jätetty pois, mutta kuitenkin siellä kuuluu olla. Tämä on yksi niitä lukuisia poisjättöjä, mitä monissa uudemmissa raamatuissa herkästi on. Te avionrikkojat ja avionrikkojattaret. Tässä nyt puhutaan myös tästä hengellisestä aviorikoksesta varmaan Jumalaa vastaan, vaikka on sitten muunkinlaista tätä aureutta. 9.2 raamattu ei mainitse tätä aviorikkojat ja aviorikkojattaret ollenkaan, puhuu vain pelkästään uskottomista. Vanha Biblia, joka todennäköisesti sitten on käyttänyt niin kuin sanamuotona ihan muuta kuin vaikka kuin tätä aviorikkoja asiaa, kuitenkin tarkoittain sitä ymmärtääkseni, sanoo näinkin reippaasti, että te huorin tekijät ja huorat. Se on aika reippaasti sanottu ja varmasti ihan oikein myös ja sopii näihin kuvioihin. Ettekö tiedä, että maailman ystävyys on vihollisuus Jumalan kanssa? Joka siis haluaa olla maailman ystävä, on Jumalan vihollinen. Ja sellaiset ovat Jumalan edessä avionrikkojia, avionrikkojattaria ja Bibliassa huorintekijöitä ja huoria Jumalan edessä. Eli kannattaa olla ennemmin Jumalan ystävä kuin tämän maailman ystävä, joka on katoava. Se, mitä voidaan sanoa perkeleestä, paholaisesta, saatanasta. Saatana on yksinkertaisesti ihmisen luonnollinen, hengellinen isä. On ihmisiä, jotka sanovat, että, tai kun kristityt saattavat sanoa, että Jeesus on Herra, niin sitten on niitä, jotka sanovat, että saatana on Herra. No, se on ainakin rohkeasti tuotu esille ja todistettu sitten, että siitä heidän uskostaan sitten siihen saatanaan, siihen alakerran Herraan niin sanotusti, joka vielä myöhemmin kahlitaan ja heitetään pimeyteen ja sinne muu porukka hänen kanssaan sitten. Ja voi sanoa, että näille henkilöille ja monille muille tietysti, jotka eivät ole Jeesuksessa Kristuksessa, saatana yksinkertaisesti on ihmisen luonnollinen, hengellinen isä. Siitä sanoi esimerkiksi Johannes 8.44 seuraavaa: te olette isästä perkeleestä ja isänne himoja te tahdotte tehdä. Hän oli murhaaja alusta asti, eikä pysy totuudessa, koska ei ole totuutta hänessä. Kun hän puhuu valhetta, hän puhuu omiaan. Hän on valehtelija ja sen isä. Eli vielä kerran Johannes 8.44. Te olette isästä perkeleestä.
ja isänne himoja te tahdotte tehdä. Hän oli murhaaja alusta asti, eikä pysy totuudessa, koska totuutta ei ole hänessä. Kun hän puhuu valhetta, hän puhuu omiaan, koska sillä hän on valehtelija ja sen isä. On paljon uskontoja, ajatussuuntia, ideologioita, ismejä, kaikenlaisia, joissa sitten on tosiaan, jotka perustuvat valheeseen ja murhaan. Ehkä tänä päivänä kautta aikojen on ollut erilaisia uskontoja ja muita, sen kummemmin ketään sormella osoittamatta, mutta tänä päivänä erityisesti islam-uskonto kannattajineen ja väkivallan tekijöineen edustaa nimenomaan juuri tällaista murhaajien uskontoa, ja jossa myös tämä valhe on sitten mukana. Valehtelu ja murhaaminen. Viimemmäksi juuri taas Nigeriassa, jossa islamistien Boko Harumin toimesta on lahdattu jo tuhansia ihmisiä, niin taas hiljattain lahdattiin väkeä siellä sitten. Taas väkeä siellä lahdattu, ja kyllä siinä kaikessa on tämä isä perkele mukana, niin kuin on kaikkien muidenkin kanssa, jotka eivät ole Jeesuksessa, Kristuksessa. Te olette silloin isästä perkeleestä, ja hän on siis murhaaja alusta, ja eikä hänessä ole totuutta, koska hän on valheen isä. Eli onko hyvä olla valheen isän lapsena? Hän on jokaisen yksilön ikioma henkilökohtainen valehtelija ja pettäjä. Voit katsoa 1 Mooseksen kirja 3, ensimmäinen Mooseksen kirja 3, ja sieltä voit nähdä sen, että hän on henkilökohtainen valehtelija ja pettäjä. Ja hän siellä petti sitten esi-isämme Aatamin ja Eevan siellä puutarhassa tietyin seurauksin, jotka voit sieltä lukea, ja ne varmaan ovat sinulle tuttuja. Mutta hän on valehtelija ja pettäjä sieltä alusta asti, ja sieltä se löytyy jo ensimmäinen Mooseksen kirja 3. Hän on myös tämän maailman jumala. Saatana on siis tämän maailman jumala, ja siitä voidaan lukea 2 Korinttolaiset 4:4, 2 Korinttolaiskirje 4:4. Joissa tämän maailman jumala, jotka tämän maailman jumala on sokaissut niiden mielet, jotka eivät usko, ettei Kristuksen kirkkauden evankeliumi valaisisi heitä, jotka ovat siis, joka on siis Jumalan kuva, niin joka ei valaisisi heitä. Eli joille siis tämä, jotka siis tämä maailman jumala on sokaissut heidän mielensä, ja jotka eivät usko, ettei tämä Kristuksen kirkkauden evankeliumi, joka on siis Jumalan kuva, niin heille mitenkään sitten loistaisi ja paistaisi sen kummemmin. Ja siellä on tästä Kristuksen valosta ja kirkkauden evankeliumista kyse, ja se ei pääse heille silloin loistamaan eikä paistamaan, koska tämän maailman jumala saatana on heidän herransa. Ja lopulta hän pettää koko maailman, ilmestyskirja 12.9. Ilmestyskirja 12.9. hän lopulta pettää koko maailman. Ja siinä sanotaan näin, ja suuri lohikäärme, joka kuvaa sitä saatanaa, heitettiin, ja se vanha käärme, jota kutsutaan perkeleeksi ja saatanaksi, joka pettää koko maailman. Hänet heitettiin maan päälle, ja hänen enkelinsä heitettiin hänen kanssaan. Ilmestyskirjatilanteessa tulee tuollainen vaihe, jossa heitetään maan päälle sinne jälleen pettämään sitten. Mutta joka tapauksessa kutsutaan suureksi lohikäärmeeksi ja vanhaksi käärmeeksi, jota kutsutaan perkeleeksi ja saatanaksi, joka pettää koko maailman. Ja tällainen on sitten niiden isä, jotka eivät sitten halua Herraa Jeesusta Kristusta vastaanottaa Herraksi ja vapahtajakseen. Tällaisessa maailmassa elät, ja tällaisen pettäjän, valehtelijan, murhaajan alaisena ja isän lapsena. Se, mitä voidaan sanoa sitten lihasta, se liha, se vanha minä, se vanha sinä siellä, vanha Aatami, vanha Eeva. Voisi sanoa, että liha on ihmiskunnassa, vaikuttaa ihmiskunnassa, ja vaikka on syntynyt uudesti pelastukseen, niin liha on yhä
muuttumaton luonnoltaan, kunnes tapahtuu adoptio, kehomme lunastus, roomalaiset 8.23. Roomalaiset 8.23 tapahtuu adoptio, kehomme lunastus, ja silloin kun ihminen pelastuu ja hänen kehonsa lunastetaan, niin silloin tapahtuu tämä adoptio Jumalan perheväkeen. Ja siihen asti myös pelastuneessa ihmisessä, minussa, sinussa, meissä kaikissa, on se vanha liha, joka siellä sitten on. Ja se liha sotii henkeä vastaan ja henki lihaa vastaan ja sota on käynnissä 24 tuntia vuorokaudessa. Liha on heikko ja olkoon henki vahva, voisi sanoa näin. Ja se taistelua sitten on siellä ja se vanha minä haluaisi siellä sitten pyrkiä olemaan jotain. Ja sitten taas toisaalta se uusi henki, joka on tullut siinä uudesti syntymisessä, kun ihminen on uskonut Herraan Jeesukseen, Kristukseen, niin kuin Raamattu sanoo. Ja kun ihminen on siis pelastunut, niin silloin hänen tulee uusi henki, Jumalan henki, joka ei voi tehdä syntiä. Ja silloin se vanha minä leikataan irti siitä uudesta hengestä tai päinvastoin, mutta leikataan kuitenkin. Ja joka tapauksessa niin sitten se vanha minä ei enää pääse niin kuin koskettamaan sitä uutta henkeä, mikä meissä on, jotka olemme pelastuneet, jotka ovat Jeesuksessa, Kristuksessa, koska se on Jumalasta, eikä se voi tehdä syntiä. Mutta se vanha minä, se vanha lihallinen minä, se vanha minä siellä, vanha sinä, vanha Aatami, vanha Eeva, mikä siellä ikinä onkin, niin se saattaa edelleen langeta valitettavasti, vaikka se tulee naulata sinne ristille ja pysyä siellä ja himoinen ja haluinen ja niin poispäin. Mutta se on valitettavasti roikkuu mukana siihen asti, kunnes tapahtuu tämä kehomme lunastus ja meidät adoptoidaan sinne Jumalan perheväkeen sitten lopullisesti. Henkemmehän on jo taivaallisissa. Uusi luomus Kristuksessa, toinen korintolaiset 5.17. Puhutaan uusi luomus Kristuksessa, toinen korintolaiset 5.17. Meillä on annettu uusi ihminen, kolossalaiset 3.10, joka on aarre, joka meillä on maallisissa astioissa. 2 korintolaiset 4 ja 7. Ja joka itse asiassa on Kristus teissä kirkkauden toivo, kolossalaiset 1.27. Kristus teissä kirkkauden toivo, kolossalaiset 1.27. Liha on langennut ja uudistumaton osa ihmistä, jolla emme tule koskaan valmiiksi tempaukseen asti. Se liha ei koskaan kypsytä sua mihinkään tempaukseen, eikä mihinkään, ei varmaan niin kuin tuo rakkautta Jumalan sanan asioihin ja vastaaviin. Se ei halua. Luen vaikka Galattalaiset 5.16-17. Galattalaiset 5. luku jakeet 16-17. Tämän minä sanon sitten, vaeltakaa hengessä ja te ette täytä lihan himoa. Vaeltakaa hengessä ja ette täytä lihan himoa. Sillä liha himoitsee henkeä vastaan ja henki lihaa vastaan, ja nämä ovat vastakkaisia toisilleen niin, että te voitte tehdä asioita, joita haluaisitte. Sillä liha himoitsee henkeä vastaan ja henki lihaa vastaan, ja nämä ovat vastakkaisia toisilleen niin, että te voitte tehdä asioita, joita haluaisitte. Siinä on just sitä taistelua, henki sotii lihaa, liha henkeä vastaan. Siinä on varmasti 24 tuntia vuorokaudessa taistelua. Ja ihminen, joka on Kristuksessa ja jolla on sitten, joka ymmärtää sen, että on henki ja liha ja taistelua, niin varmasti ymmärtää tämän asian, mistä on kysymys. Liha on se, jota palvellaan ennen pelastusta. Ja se, missä eletään ja vaelletaan. Efesolaiset 2:2-3. Efesolaiset 2. luku jakeet 2 ja 3. Vae sitten tämän maailman mukaan. Ilmavallan ruhtinaan mukaan, hengen, joka tekee työtään tottelemattomuuden lapsissa, lihanne himoissa, täyttäen lihan haluja ja mieltä. Liha on perustaltaan ihmisluonto. Liha on perustaltaan ihmisluonto. Se on ihminen, joka ei ole uudistunut, eli uudesti syntynyt, ilman niin sanottua hengellistä kääntymystä. Pelastuksen jälkeenkin liha jää vielä haisemaan meissä, aina lunastukseen asti, roomalaiset 8.23. Vanha ihminen tulee päättäväisesti laittaa pois, kolossalaiset 3. luku ja 9. Ja kuolettaa, kolossalaiset 3. luku ja 5. Jatkuva totuus kaikille vielä elossa oleville kristityille kuuluu, sillä minä tiedän, että minussa, se on lihassani, ei asu mitään hyvää, roomalaiset 7 ja 18. Tämä on hyvä muistaa tunnustaa.
Jumalan edessä ja itselleen ja näin, niin roomalaiset 7:18, sillä minä tiedän, että minussa, se on lihassani, ei asu mitään hyvää. Näin on hyvä tunnustaa Paavalin sanoen. Nimittäin monet ajattelevat, saattavat ajatella niinkin, että no, eihän se mitään, jos minä tässä vähän hairahdin, niin rupeaa puolustelemaan niitä lihantekoja ja syntejä ja muita, omaa itseään, sitä vanhaa lihansa. Ja eikä niin kuin välitä enää siitä tunnustaa koko asiaa niin kuin Jumalalle ja tehdä niin kuin hänelle tiliä siitä olla niin kuin, totuudellinen ja rehellinen Jumalan edessä tässä asiassa tai vaikka ihmistenkin. Ja alkaa selitellä näitä ja puolustella. Jo jopa pahimmassa tapauksessa rupeaa toisille opettamaan ja käännyttämään ja todistamaan ja tunnustamaan ja puhumaan sellaista, että no eihän se nyt paha eikä minun lihassani nyt ja minä olen hyvä ihminen ja jotain muuta, enkä minä ole tehnyt pahaa, että vaikka oli sitten kuinka kristittykin tai ei, niin ruveta selittelemään kaikenlaista tällaista, niin on sitten täysin vastakkaista sille, mitä Paavali tässä selvästi opettaa ja sanoo siitä, että minkälainen asenne tulisi olla tuossa lihan asiassa tosiaan ja myöntää se Jumalan edessä ja olla rehellinen siinä, että minun lihassani ei asu mitään hyvää ja se pitää kyllä todella paikkansa. Aamen, aamen, siihen ei muuta voi sanoa. Katsotaan sitten vähän maailmaa. Maailma näkyy ympäriinsä kaikenlaisina. On tuoksuja ja on ääniä ja on silmäin palvottavaa ja katsottavaa ja maailma tarjoaa vaikka mitä. Voisi sanoa kaikessa yksinkertaisuudessaan, maailma on perusteeltaan ihmiskunta kokonaisuudessaan. Eli koko ihmiskunta, minkä näet, niin se on, siinä se maailma on. Ne muodostaa sen. Se on kaiken summa, johon kaikki lihalliset yksilöt kuuluvat ja josta tulevat. Se ei ole yhteisö, kulttuuri, anteeksi, se on yhteisö, kulttuuri, politiikka, talous, väestö ja etnisyys. Kaikki yhteenlaskettuna 7 kirjaimisena sanana maailma. Eli kaikki tämmöinen kulttuuri, politiikka, talous, väestö, etnisyys, yhteiskunta, mitä siinä ikinä onkin, niin se voi pukea tuohon 7 kirjaimeen sanoina maailma. Maailma on meidän vihollisemme, koska erillään yksilön vastoinkäymisistä ja yksittäistä lihallisesta luonteesta maailma edustaa kaikkea vahingollista pahan tekemistä ja ihmiskunnan kokonaislihan vääryyden maailmaa. Sitä voisi puhua semmoisena, kun äsken oli tästä lihallisesta ihmisestä kyse, jota kaikki siis on, niin nyt on sellainen kokonaisliha, tämä ihmisen koko massa. Haiseva kokonaislihan massa, niin se muodostaa koko sen maailman sitten omalla tavallaan. Se kulkee raskaana ja voimallisena, itsenäisenä kokonaisuutenaan päivästä päivään. Kaikki erilaiset trendit määrittävät sen luonteen piirrettä, sen painostavaa luonnetta, parjausta, valtavan langenneen ja turmeltuneen ihmismassan yhteenliittymänä. Maailma on hirviö. Maailma on hirviö. Ihminen, joka tajuaa raamatullisesti se, mitä maailma on ja mitä siinä on, niin se on todella hirviö. Maailma on vajaan 7 miljardin turmeltuneen ihmisen paikka. Jos nyt 7 miljardia nyt on, ei ehkä ihan vielä olla ihan siinä, mutta lähellä kuitenkin otetaan pieni ennakko, nimittäin kyllä, että syntyvyyttä sen verran maailmassa on, että tuolla 7 miljardissa ollaan, mutta noin 7 miljardin ihmisen turmeltunut paikka, lukuun ottamatta ainoastaan sitä vähäistä, uudesti syntynyttä ja maailmasta erottunutta kristittyä. Eli siis se on lopulta pieni joukko koko siitä joukosta niitä, jotka ovat pelastuneita kristittyjä ja jotka ovat uudesti syntyneitä ja maailmasta erottuneita ja jotka sitten uskovat Jumalan sanoihin, asioihin, mieluummin tähän näin, vanhan kunnias Jaakon raamatun asioihin ja sen oppiin, puhtaaseen sanan selkeään oppiin ja siihen eteenpäin meneviin asioihin. Ja
sitten kaikenlaista kristittyä tietysti löytyy sitten, jotka ovat halullisen tietämättömyyden tai lihansa tai maailman vallassa tai jossain muita. Ja voi sanoa, että kristityistäkin on kolmenlaisia kristittyjä. On hengellisiä kristittyjä ja hengellä täyttyneitä Jumalan sanan asioilla, pyhällä hengellä ja kaikilla Jumalan armorikkailla tärkeillä asioilla täyttyneitä, mikä olisi tietysti kaikista hienoin ja upein asia. Ja Herra suokoon, että niin voisi käydä kaikkien kohdalla enemmän ja enemmän. Pysyvästi, aamen. Ja sitten on lihallisia ja maailmallisia kristittyjä. Ja valitettavasti se on sitten, tämä maailma ja liha ovat hyvin voimakkaita ja monet kristitytkin ovat sitten aika paljon maailmassa tai lihassaan sitten jommassa kummassa tai molemmissa kiinni. Toivottavasti ei ole sitten perkeleellisiä kristittyjä, vaikka varmaan niinkin saattaa joskus valitettavasti olla. Ja mä en nyt tarkoita siis kristittyjä tässä tapauksessa, jotka siis on tästä, jos puhutaan 7 miljardista, noin 7 miljardista turmeltuneesta ihmisestä, josta sitten vähäinen joukko on sitten tosiaan niitä uudesti syntyneitä kristittyjä, niin en tarkoita sitä, että joku on vauvana kastettu ja suorittanut jotkut tämmöiset rituaalit ja sakramentit ja muut ulkoiset jutut ja on kaunis risti kaulassa tai seinällä tai näin ja jotain muuta. Eikä sano, että siinä itsessään olisi välttämättä paha, jos nyt haluaa pitää ristiä sitten kaulassa telotusvälinettä. Mutta se, että ulkokohtaisilla asioilla kukaan ei pelastu, ei ikonin suuteluilla eikä Maria-patsaan varpaiden suutelulla eikä millään muullakaan tämmöisillä jutuilla eikä hokkuspokkusrituaalitempuilla ja veden vihkomisilla tai jotain, vaan että tulee uudesti syntyä ylhäältä uskoa Herraan Jeesukseen, tähän Jumalan karitsaan, joka poisottaa maailman synnin. Raamatun Herra Jeesus Kristus pelastaa, missään muussa ei ole pelastusta, missään muussa ei ole pelastusta kuin ainoastaan Raamatun Herrassa Jeesuksessa Kristuksessa. Ja eli siinä on sitten, on tosiaan näitä kristittyjä täällä, mutta sitten kun puhutaan tästä turmeltuneista ihmisistä, jotka tässä maailmassa ovat, niin jotka kaikki, he kaikki kantavat langennutta luontoaan kaikki ne himoineen, irstailuineen, perversioineen. Nuo vajat 7 miljardia lihallista langennutta sielua ovat kaikki vuorovaikutuksessa ja kulkevat täsmälleen saman muodin mukaan, korottaen lisääntyvästi kaikenlaista uudistamattomuuden yhdistelmiä ja ominaisuuksia, käytöstä, trendejä, kehitystään, jotka ovat kaikki yhdessä vieraita ja kauhistus taivaan Jumalalle. Siis en väitä sitä, että kaikki ihmiset olisivat samanlaisia, kaikki nyt uskoa ajattelee samalla tavalla. On kaikenlaista uskontoa, ideologiaa, ismiä ja uskonnottomuutta ja ihan mitä tahansa löytyy. Mutta kuitenkin semmoinen yhteinen tekijä, he kaikki valuu sen maailman hengen mukana. Ja siihen lavealle tielle mahtuu vaikka mitä. Iso kasa uskontoja ja ismejä ja ideologiaa, filosofioita ja ateismia ja usko sitä, usko tuota ja olet tuossa uskonnossa kiinni ja kaikkea mahdollista. Mutta kaikkea muuta kuin sitä kaidan tien niin sanottua Herraa Jeesusta Kristusta ja hänen asioitaan ja hänen pelastustaan ja niin poispäin, niin sinne lavealle maailman tielle mahtuu vaikka mitä. Ja ne kaikki valuu sitä samaa sontaa alaspäin sinne sitä lavean tien Broadwayta suoraan, antaa mennä vaan, niin maailman lapset. Maailman lapset menevät siellä sitten. Tämä voidaan sanoa maailmasta, joka voidaan summata veljemme Johanneksen kehotukseen. 1 Johannes 2, 15-16. Ensimmäinen Johanneksen kirje, toinen luku, jakeet 15-16. Näin sanoo Johannes maailmasta. Älkää rakastako maailmaa, älkääkä asioita, jotka maailmassa ovat. Jos joku rakastaa maailmaa, niin isän rakkaus ei ole hänessä. Sillä kaikki, mitä maailmassa on, lihanhimo, silmäinhimo ja elämän ylpeys, ei ole isästä, vaan maailmasta. Otetaan vielä kerran se, mitä Johannes sanoi. Älkää rakastako maailmaa, älkääkä asioita, jotka maailmassa ovat. Jos joku rakastaa maailmaa, niin isän rakkaus ei ole hänessä. Sillä kaikki, mitä maailmassa on, lihanhimo, silmäinhimo ja elämän ylpeys, ei ole isästä, vaan maailmasta. Ja maailma katoaa. Maailma katoaa kuin ruohon kukka, mutta Jumalan sana pysyy iankaikkisesti. Haluatko sä olla tämän katoavan maailman ystävä ja Jumalan vihollinen? Vai haluatko sä olla Jumalan lapsi ja Jumalan asioiden
ystävä ja rakastaa niitä asioita, mitä Jumalan sanan asioissa on ja Jumalan asioissa. Maailma on yleisessä merkityksessä perkeleen johdattama. Hän on tämän maailman Jumala. 2 Korinttolaiset 4:4, 4:4, toinen korinttolaiset. Ja tämän maailman kuningas, kuntien ja valtojen hallitsija ja käyttäjä. Hän pistää siellä, saatana pyörittelee tätä hommaa siellä sitten kyllä ihan, että kammesta vaan hyvin menee. Siellä sinäkin olet mukana saatanan käyttövälineenä sitten maailmassa omalla pienellä tai suurella panoksellasi sitten siellä ilman Kristusta täydessä pimeydessä siellä sitten omine lihoinesi ja haluinesi ja himoinesi ja kaikkinen sitten ilman uutta henkeä. Saatana tarjosi koko pakettiaan Kristukselle, koko tätä maailmaa. Sillä tämä on minulle annettu ja kenelle ikinä minä tahdon sen annan. Luukas 4:6. Luukas 4:6. Ja saatana sanoi, että tämä on minulle annettu ja kenelle ikinä tahdon minä sen annan. Eli näin hän sanoi, ja hänellä se oli sitten hallinta vallassa nyt sitten syntiin lankeamuksen seurauksena. Ja näin se sitten menee, ja tämmöisistä elementeistä tämä koostuu. Mitä tulee pelastumattomiin ihmisiin, hän on myös kuningas ylitse kaikkien ylpeyden lasten, sanoi Job 41:34. Eli Job 41:34. Mitä tulee pelastumattomiin ihmisiin, hän on myös kuningas ylitse kaikkien ylpeyden lasten. Ylpeys, yksi ylpeyden synti on jo se, että on niin ylpeä, että kieltäytyy vastaanottamasta sitä Jumalan pelastustarjousta Jeesuksessa Kristuksessa, joka kaikille on tarjolla nyt tässä armon ajassa. Että hän on kuningas ylitse kaikkien ylpeyden lasten. Jos ajattelet, että ei minulla kuningasta eikä mitään, minä olen vaikka demokraatti tai republikaani tai mikä hyvänsä kaani tai aani tai mikä tahansa, niin joka tapauksessa sinulla ilman Herraa Jeesusta Kristusta, kun elät ylpeyden synnissä, niin sinulla on kuningas. Sinulla on kuningas, halusit tai et. Näin se Raamattu sen tuo esille, ja uskoit sitä tai et, niin sinulla on kuningas, joka sinua hallitsee ja sinua kuljettaa ja vie. Itse Isä perkele. Uudesti syntyneen osa ja perintö on hyvin kuvattu seuraavassa muistutuksessa menneisyydestämme. Efesolaiset 2:1-2. Efesolaiset 2:1-2. Ja sitä voitaisiin vilasta vähän sen Efesolaiset. Mitä minä sanoinkaan, Efesolaiset 2:1-2, niin sanon seuraavaa. Efesolaiset 2:1-2. Joskus joutuu selaamaan Raamattua, mikä tietysti on ihan hyvä asia, niin silloinkin tulee asioita vastaan ja muistuu mieleen ja kaikin puolia voi huomata siinä matkankin varrella, ai niin, täällä on tämmöistäkin. Ai niin, tuossa on tuostakin. Upeeta. Efesolaiset 2:1-2. Ja hän on teidät herättänyt, jotka olitte kuolleet synteihinne ja rikkomuksiinne. Kun aikojen saatossa vaelsitte tämän maailman mukaan ja ilmavallan hallitsijan ruhtinaan mukaan, sen hengen, joka nyt tekee työtään tottelemattomuuden lapsissa. Näin se menee. Näin se menee, aamen. On semmoinen ilmavallan hallitsija, eli saatana, ja nyt sitten tottelemattomuuden lapset menevät sitten hänen kanssaan siellä, ja se on hyvä pitää mielessä, ja se on heille menneisyyttä, jotka nyt ovat Kristuksessa. Aamen. Saatana pitää otteessaan ihmisten sielut, niin yksittäisten kuin yhteiskuntienkin. Lohikäärme ja hänen käskyläisensä ovat osoittaneet, kuinka kohdella lihaa, ihmisen vanhaa luontoa, niin kuin sätkynukkeja konsanaan. Pitäen valtaa jokaisen yksilön kohdalla, niin hän pitää myös kauas ulottuvaa valtaa laajalti maailmassa. Eli valta ei pelkästään ole sitten jossain, vaan tuossa vähäsen, vaan kyllä se ihan ulottuu yli maailman.
Luonnollisella ihmisellä yksilönä on suuret voimat vastassa. Tajusi hän sitä tai ei, hänen oma ihmisluontonsa työskentelee häntä vastaan. Ja toisaalta kaivaa hänen hyvinvointiansa, hänen altansa tavoilla, joita hän ei edes ymmärrä. Saatana käyttää brutaaleja ja turmeltunutta lihan luontoa saadakseen vallan ihmisestä ja siten manipuloi ja käyttää hyväkseen häntä. Saatana manipuloi ja käyttää hyväkseen lihallista, luonnollista ihmistä tässä maailmassa. Jotkut asiat voidaan olla niin kauniin ihanassa käärepaperissa ja kaikessa kauniissa ja ihanassa puheissa ja muissa, ja silti siellä on saatana käyttämässä. Jos nyt tekee oikeasti hyvää ja kaunista, niin sehän on ihan hieno asia itsessään. En nyt ole sitä tuomitsemassa, siitä ei kyse. Mutta silti on niin paljon hyviä aikeita ja asenteita ja tekoja silti, jossa kuitenkin saatana on vaikuttamassa. Omia lihallisia motiiveja, ehkä ihmiskunniaa tai jotain semmoista muuta etua, tai joka johtaa kuitenkin toisten hyväksi käyttämiseen tai jotain muuta. Näitä riittää aivan loputtomasti. Varmaan itse tiedän sitä enemmän kuin minä. Milloin pimeyden ruhtinas ei käytä ihmislihaa suoraan, on hänellä silti kolossaaliset turmeltumisen resurssit maailmassa laittaa valtavat paineet sekä sisäiset että ulkoiset ihmisen päälle. Yksilöihminen sitten lisää tekojensa summaa isossa ja pienessä turmeltuneisuudessaan kokonaisuudeksi, ja niin piiri pyörii. Pimeys syventää ja kahlehtii hengelliseen vankeuteen, sitoen lujasti kädet ja jalat, kaikki paitsi hyvin valvovilla ja hereillä oleviin kristittyihin. Eli pimeys kyllä syvästi kahlehtii hengelliseen vankeuteen sitoen käsistä ja jaloista, kaikki paitsi ne, jotka ovat hyvin valveilla ja hereillä olevia kristittyjä. Ja niitä mä uskallan sanoa, että on vähän, todella vähän, jotka on hereillä ja valveilla vielä tässäkin turmeluksen apostasin ajassa, joka menee kohti tempausta ja ahdistuksen aikaa, ja vielä vähemmän tulee olemaan. Tämä vaatii hereillä ja valveilla oloa, ei lihassa oloa, vaan hengessä oloa ja hereillä ja valveilla oloa. Ja nekin, jotka ovat hereillä ja valveilla, niin unihiekka tulee niin herkästi, että ja kaikenlainen maailmallisuuden unettava vaikutus ja oman lihan ja perkeleen seesteinen unettava vaikutus, jossa mennään vain sitten virtojen ja aaltojen mukana tuolla pitkin erilaisten asioiden vietävänä. Maailma on siis tehty ihmisen lihasta kokonaisuutena ja on suuren punaisen lohikäärmeen eli saatanan hallinnoima. Perkele on sekä tämän maailman jumala että henki, joka tekee työtään kussakin tottelemattomuuden lapsessa. Liha saa vaikutteensa molemmilta saastaisilta hengiltä, jotka metsästävät sitä, kaikenlaiset pirut, jotka metsästävät sitä, ja maailmalta. Liha saa vaikutteensa molemmilta kaikenlaisilta piruilta saastaisilta hengiltä, jotka sitä metsästävät, ja maailmalta, jonka osa se on. Ja joille se antaa panoksensa. Kun ymmärtää, että perkele on itsenäinen kokonaisuus, ja kun ymmärrämme, että liha on oleellisesti vain ihmisen langennut, turmeltunut luonto, ja että maailma on perustavaa laatua vain kaikki liha ihmisväestössä kokonaisuutena, niin silloin on helppo nähdä, että kaikki tämmöinen voima ja synnin pahuus tässä elämässä on tulosta kahdesta kokonaisuudesta. Kuuntelen nyt tarkkaan. Eli että kaikki voima ja synnin pahuus tässä elämässä on tulosta kahdesta kokonaisuudesta. Ihmisestä ja paholaisesta. Ihmisestä ja paholaisesta. Saatat aina miettiä,
miksi on maailmassa niin paljon pahaa? Maailmassa, sanoit aivan oikein, miksi maailmassa on paljon pahaa ja kärsimystä ja ne kärsivät ja on sitä ja tuota ja tätä ja kärsimystä tuskaa. Tämä maailma, tämä koostuu kahdesta kokonaisuudesta, ihmisestä ja perkeleestä. Ja ihmisistä, joilla perkele on isänä, isä perkele. Maailmaa ei tule tässä millään tavoin hylätä, mutta selvästi sanottuna, jos ei olisi ihmisiä, niin ei olisi myöskään rehua maailmalle. Ei olisi maailmaa, koska maailma koostuu ihmisistä. Maailma koostuu sinusta, minusta, meistä kaikista. Eli miten sinä elät tässä maailmassa, kenen isän lapsena sinä elät, mitä sinä tuotat tähän maailmaan, meidän jokaisen teoilla, tekemättä jättämisillä, asioilla, asenteilla, niillä on vaikutusta. Ja Jumala on äärimmäisen oikeudenmukainen. Ja kaikki turhat teotkin, turhat sanat ja puheet, turhat sanatkin tulevat tuomiolle. Jokaisesta turhasta sanastakin on tehtävä tili tuomiopäivänä. Kaikesta muustakin. Ja tässä tulee niin yksinkertaisen selkeä, raamatullis, tieteellinen, kokonaisvaltainen vastaus siihen, että mistä kaikki tämä synnin pahuus ja tämä elämässä oleva hirvittävät asiat ja näin, niin ne muodostuu kahdesta kokonaisuudesta, ihmisestä ja paholaisesta. Ja tosiaan, niin jos ei olisi ihmisiä, niin ei olisi myöskään sitten sitä rehua tuolle maailmalle ja ei olisi maailmaa, koska maailma koostuu ihmisistä. Maailma, lihalliset ihmiset, maailma ja perkele, ne muodostavat tämän pahan kolminaisuuden. Lähde sinä irti siitä pahasta kolminaisuuden kehästä, jossa pyörit turhaa isiltä perittyä vaellustasi. Lähde siitä pois ja sano tänään tässä hetkessä nyt, tänä pelastuksen päivänä, kun se vielä on tarjolla. Sano, että Herra Jeesus Kristus, mä haluan antaa pelastaa itseni. Sano tää sydämestäsi. Sano se totisella sydämellä Herralle Jeesukselle Kristukselle. Haluan antaa pelastaa itseni. Kiitos, että Golgatalla kuolit minunkin syntieni tähden. Jumalan karitse, joka poisottaa maailman synnin. Tahdon luottaa sinun Golgatalla vuodatettuun sovintoveresi, joka on myös esikuva siitä karitsan verestä, mitä Israelin kansa aikoinaan sitten siellä Egyptissä vuodatti ja näin. Että saan sinussa, Herra Jeesus Kristus, olla pelastunut. Ja niin kuin Raamattu sanoi, että usko Herra Jeesukseen, niin sinä pelastut. Usko Herra Jeesukseen, niin sinä pelastut. Sydämen uskolla tullaan vanhuskaaksi, suun tunnustuksella pelastutaan. Aamen, niin olkoon. Menestystä sinun valintoihisi tässä lihan, perkeleen, maailman, turhien, nurjien ihmisten maailmassa. Paljon parempaa on tarjolla. Paljon parempaa on tarjolla todellista tiedettä, Jumalan puhtaita sanoja. Paljon parempaa on tarjolla. Tartu siihen iankaikkiseen elämään ja lähde tästä tämän maailman pahan kolminaisuuden oravan pyörästä pois. Sinun ei tarvitse olla siinä, vaikka kuka sanoisi mitä tahansa. Sinun ei tarvitse olla siinä. Voit sanoa sille, ei, en tahdo. Mutta voit sanoa Jumalalle, Raamatun Jumalalle, kyllä tahdon. Olkoon se tahdon ilmaisu sille avioliitolle, että saat tulla Jumalan morsiuskirkkoon. Niin hieno ja pyhä asia, joka tosiaan koituu pelastukseksi ja se, että voit mennä eteenpäin Jumalan sanan asioissa hänen lapsenaan. Olkoon niin.